tämä kanava. Piste. Kyllä, ja kommentoikaa. Se olisi mukava saada kommenttiakin, että tota, niin, mitä mieltä olette näistä mukiin menevän ja taksiveskun ajelusta. Joo, ja tyyli näin. Mutta niin, tällaista. Tilatkaa kanava ja pysykää siellä. Näin on. Minä voin kertoa tässä vähän enemmänkin sitä hetkimmäistä. Terve mukiin menevä. Kassialma tuo täällä näin. No jaha, Kassialma, jaha. Se on viikonloppu taas. Loppu eissä taas. Ei muuta kuin taksiveskon kyytiin, vaan tervetuloa. Tyhjänä roikkuu Rainan bussi, milläpä mahtaisi, milläpä nosti kirjattuna Eino Leino. Joo. Ei muuta kuin tervetuloa mukiin mennä kyytiin taas, mennään. Tärkeämpääkin kannettavaa mukana. No niin, sulla on Tapio Rautavaaraa vai? Justi, no. Ja sitten mikä mahtavakaan. Mietoa mallasta. Justi, ja sitä muuten tällä. Sinisellä tuupilla on aloitettu jo aikaisesti, ja täällä on niinku korjattu yksi korjattu paikkoja. Amatöörien juttuja, ja saatana sanoa, että on rapula iskö. Se on joko viinan vähyyttä tai köyhyyttä tai mitä mahtaa ollakaan. Näin on. Vai mitä lähtee liikkeelle? No niin. Kaverille kerrottiin, että se oli pitkällä ristellä, se oli ristellä Pietarsaarissa Jaakonstariin. Että edelleenkään ettei totuus pääse unohtumaan. Onko leikattu? Ei, kun tää on vähän niinku saksittua vaan. Niskat nuri. Nosti. Niskat nuri ja leikatulta. Joo, hyvä oli. Kulmo tarjosi kaata on. Sanoin, jotta hyvä on. Me niskattiin, kuivattiin, koneet käynnistettiin. Mä en ole kuitenkaan tässä Tapin Rautavaara vielä siirtässä. Joo. Oho. Ja koktailia, sekoista. Joo, kaiken. Se on tuolla heinäkenkeä, kun tuo mikä vittu on omasta olkaa. En tiedä, kun mieto on mallasta yhtään. Joo, kyllä mä sitäkin otin vaan. Sitä mulla kotona en tunne sitäkin. Joo. Mä ajattelin, kun just näin, kun perkele, kun on tää ilmasto lämpee näin lujaa, 24 astetta on täällä Indokiinassa lämmintä ja sitten Taipeen, kaikki Taipeen ja Kiinan, joka on Yangtze Riverin nyt mennä, kun nuo riippuvaiheköydet vähän sulaa. Siinä on kato lämpölaajelmista niin paljon, mutta sitten kun tulee vähän pikkuisen pakkas, niin tulee 85 pakkas, niin on vähän niin kuin kirjan niin kuin viulun kieli. Kyllä. Onneksi me ei mukin menevä ja taksivesku ei ole koskaan kireenä. Ei, tällainen hilpeä tunnelma. Tässä oli, mä katsoin äsken taksi Tampereenkin oli oikein eksynyt Kauhavalle. No mitä kartta kun tuolla ihminen itse, säkin käy siellä seikkailemassa. Niin, mä kävin eilenkin taas siellä. Sä oot käynyt syömässä mansen, näet, leipää. No ei tullut kyllä käyntiä syömässä missään, mutta ajeltua tuli kyllä yrikeskissä seilä. Mihkäsen rasvakäivänet ja mitä lounasjutut, kaikki ovat terveellisjutut, kun taksimieshän ei juurikaan liho ole. Ei tässä liho, tässä vaan laihtuu, kun ei tule syötyä. Taksin ratissa aina vain laihtuu. Niin se on. Sillä on surkia ammatti. Oh, tässä vaan laihtuu, jos ei vedä mättyä. Täällä on toinen surkia, sitten saatana minä. Välillä lihoa, mä yksin vähän jojoilen. Hei nyt. Hei vaan. Mä käyn suuren toimen pelaamassa Lottötte, se on iso potti, mutta ennemmin jää kuortana junalle, kun saa Lotossa täysruumata juuriassa. Toivotaan, että tulisi euroa. Riippuen siitä, koska kuortanalle ei juurikaan rataa mene. Niin. Heipö. Niin, no terve. Pikku mutka on Hyvinkäällä pyörittämässä. Joo. Tossa on ollut. Kaikki on vimpan päälle, kun mä muutin Hyvinkäälle. Niin. Mulla vaatteet on joka säälle, kuka on joka arvaatteen. Niin. Tässä mä Juppi tyhjä nuppi laulaa, vaikkei oo sokkaa. Joo, meillä on täällä turvallisesti täällä köysissä. Köysissä ollaan kiinni. Nyt mennään maanalaan armeijan, me syöksytään tuolta itse tuolla, ei tullut siemen, syöksytään tuolla rautatien, valtirautatien ali. Joo, alikulku siellä. Kun ei ylittä pääse. Niin on. Päätänä kun. Tapio viinä. Muuhan me meni Ali ja Tapio osti liinoja ja muut osti kaikkia muuta juttuja. Karteekia.
Markus oli selin ja sitten joku toinen oli vattalla. Se oli hantuukien kardeen. Joo. Hän tykkös penska. Hän tykkö. Nästyyk. Joo, tää on tosiaan tää globaali ilmaston lämpeneminen. On nyt kun täälläkin ilmassa täällä on 24 ulkopuolella lämpötila. Niin on. Täällä sisäpuolella on vähän viiliempää kyllä, kun veskun on vitun vittumoisen viiliä tyyppi. On niin. Se on oikein cool. Niin on. Se ennen kaikkea hän ei oo vittumoinen. Niin. Tai jos hän olisi ylpeä sitä maineesta. Niin, täys kyrpä. Ei mikään mulla, kun koko vartalon on kyrpä. Niin. No. Siellä saatana aurinko mulla, eikö tuo oli skeidän skoora? Toistaan tuonne. Oliko joku autokulopettaja? En tiedä. Saatana ajaa niinku pulloperissä sika. Joo. Onneksi tässä on mukiin menevä. Osaa vitu hyvin ajaa ainakin silloin. Kyllä, eikö vierestä? Joo, ja sitten kun silloin on tällä kun sattuu olemaan sen levy päällä. Alviin voin sana sattuu olemaan. Mutta ei ole jarmologinen eikä kaasua silloin puolella. Minä olen tämä autokoulun apuohjaaja ja mulla pitää olla ne lisäpolkimet täällä. Mä olisin aikaa sitten painanut kaasua vesku perkele polkoon jarrua. Opettelen vaan ajamista vasta. Ei, kun se on tuolla saatana jarrupolki. Se ei ymmärrä, pitää painaa käkättimä välillä, kun halutaan vähän ennen nousuja. Joo, kiitos. Joo, tällainen perjantai. Näin on. On viikon loppu eessä taas. Näin se on. On viikon loppu mennäs vaan. Näin on. Näin on ollut Martti Servokin. Oli katsomassa tuolla Ratinan stadionillakin Servoa. Se oli varmaan parhaille esiintyjille on Martti Servo ja Vesterä. Ehkä tuo saatavasti suuri kurssiini, joka pitäisi olla turvallinen kaiken aikaan. Kyllä sekin on vähän kulahtanut hemmo. No kyllä, mä otan kovan keikan veti. Että... No joo, kyllä mä nyt vähän liian raala. Opera on kova ollut, 46 vuotta luulta. Liian raalla. Keksillä Suomiin. Tätä, kyllähän Pate on Pate. Joo, tässä on puhuttu just sitä, että kuka olisi Operaan uusi solisti, niin hyvä solisti. Niin, mutta Paavo Väyrynen on aika hyvä. Paavo Väyrynen olisi sellaisen saatavilla. Nyt hän tuli yhtäkkiä mulla mieleen. No. Tämä. Onko tämä SDP vai vihreinen? Anni Sinnemäki on vitu hyvä. Ja melkein on niinku saatanan lauta tai Ohisala. Kyllä leikkaas tukaan, kun se liehuletin pois. Joo. Erkki Tuomioja. Ollaanko yhtä mieltä? Erkki Tuomioja. Se on just... Ai se oli stiksi vai? Niin joo, se on just sama niinku Öö Apisen laidalla. Kristuksen vittu. Povera on tätä ukkometsua laulamaan. Joo, mutta niinku se ei ole tarvitse yhtä nimetä kuin tässä kuluneena keväänä, kun se Viro joku ministeri vähän lausui totuksi tästä Tuomioista. Kyllä mä melkein yhtyisin siihen, en Tuomioihin milloinkaan, ennen mä Jari Sillanpää, mutta niin. Kyllä vittu, se on niin turra ministeri ja herra poliitikko ollut ihan oikeasti. Saatana vielä. Vaikka meikäläistäkin olisi vaikka valtakunnan sovittele. Oliko se Jorma Reini vai mikä se oli, kun se ryyppäsi siinä. Kyllä kaikki menee. Suomen rahat. Ei kun kuuntelepa ne loppuun, niin. Muistatko, kun niin. Jorma Reini oli valtakunnan sovittele ja muistaakseni. Se oli juttua sitä Poperan uuden solistin vaihdoksesta tosiaan, niin tuollahan leirikin kanssa hehkuttaa, että siihen olisi hyvä ollut joku Katri Helena. Tai ei, kaikkia ehdokkaita Reetusta lähtien. Joo, eikä Metri Helena sopisi sinne. Metri Helena. Niin, tämä on Letkonen ja Paula, Toivonen Paula. Minusta mun mielestä niin tosissaan Jussi Aaltonen
Aaltonen olisi paras niinku solistiksi niin Poperalle. Sehän on tuurannutkin tuossa Poperaa Patea joskus tota, niin tuossa sen siskon, Patea siskon poika, kun se on missä. No joo, niin, niin. Onko se, milloin onko se ryypän yhtä paljon kuin Pate vai? Sitä mä en tiedä, onko se. Mä luulen, niin oikeesti on niinku. Hyvä. Puuta, niin. Valostattaa tarpeeksi. Niin. Kyllä nyt pitää vaihtaa. Joo, no, Tapio Rautavaara. Tapio Rautalapio. Joo. Tapio Liinoja. Joo. Joku osti vaatteita Tapio Liinoja. Joo, kuka meni? Kärteekin. Muhammed Ali, niin joku meni yli. Joo. Heikki Koski, kun muut ei uskontanut. Niin. Oi joo. Niin, taas mahtuu. Joo, mutta oli vielä tuossa mallaksen jälkipotkua. Joo. Anno Domini 2023. Se on amatöörien homma, jos sanotaan tulo rapulla. Kyllä minä rupesin sen hoitamana, se kiihtyy vaan tässä näin. Joo. Ottaa monena päivänä, niin ei tule rapulla ollenkaan. Joo, se on. Se siirtyy vaan omaa tulevaisuuteen. Yksi henkilö sanoo minulle joskus aikanaan vuonna, että hän on tullut taas rumavolokka. Joo, tää on se. Niin, mä hankin vähän 10 minuuttia aikaisemmin edellä, niin. Joo. Yksi hyvä frendi Sami sanoo, että mä oon yksi Jumalan kävelevä ihme, että mulla ei ole koskaan rapulla. Joo. Mä oon sellainen pieni vinkkinen. Mulla on 3 hyvää vinkkiä. Ruokasuoraa, ottakaa sitä. Korjena seksi, elämä. Niin, vältä rapulaa, pysy humalassa. On viikon loppu eessä taas. On viikon loppu mennäs taas. On viikon loppu eessä taas.